Tervehdystä kaikki ja anteeksi, että on kestänyt näin kauan näiden vlogien tekeminen. Kuten huomaatte, kello näyttää jo 23.15 ja ajattelin tähän pienellisesti ennen suoraan sanottuna nukkumaan menoani vähän esitellä minun suosikki sarjakuvahahmoni ja miksi hän on minulle semmoinen, tai miksi se on minulle semmoinen iso juttu. Pieni muistutus, jos siellä ruudun toisella puolella on Marvel-faneja, en tykkää. Paitsi X-Men ja Avengers, ne on tosi hyviä, mutta DC Comics on suoraan sydäntäni lähellä ja kaikki on tullut luettua, verikosto, vartijat ja kaikki tämmöiset. Mutta yksi sankari on ylitse muiden ja suoraan sanottuna mikään muu ei voi sitä ylittää. Ei edes teräsmies. Kestä puhun? Batmanista. Tässä esittelen nyt, mitä omistan Batmanista ja sitten minkä takia tämä on minulle semmoinen ykköshahmo. Esimerkiksi tässä niin on ensimmäisen Batmanin vuoden 1989 elokuvan sarjakuvaversio. Aikoinaan hukutin tämän, joskus löysin kirpparilta ja nyt sitten löysin uusiksi. Hyvä omistus. Ja sitten löytynee jatko-osan sarjakuvaversio eli Batman Paluu. Hieman synkempi kuin edeltäjänsä, mutta toimii edelleen. Sitten löytyy Frank Millerin Batman ensimmäinen vuosi. Tämä on tosi hyvä, itselleni suosikkeja ja hyvä syntytarina Batmanista itsessään. Frank Miller tuo hyvää synkkyyttä tähän ihan missään. Sitten on, suosittelen hyvälle ystävälle tätä näin lukemaan, Batman Killing Joke, missä kerrotaan tavallaan Jokerin syntytarina, mutta hyvin kierron oloinen, mutta ei semmoinen niin kuin brutaali, mutta se mitä tiedän lopusta. Yleisesti Batman ei tekisi niin, mutta niin se tekee. Hyvä, suosittelen. Yksi mun lemppareitani. Sitten tulee vähän skitsompia Batman-tarinoita. Batman Arkham Asylum, A Serious House on Serious Earth. Tosi skitsosarjakuvaa. Siis tätä oikeasti lukeessa tulee niin kuin semmoinen olo, että mutta on tiukka. Sitten löytyy vähän kevyehköä, eli löytyy vanhoja Batman-sarjiksia, mitä aikanaan 90-luvullakin tehtiin. Eli tämmöistä löytyy, tollasta löytyy, tollasta, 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 tollasta ja tällaista. Ja sitten mennään niihin, mitä mä luen aina. Tähän kirjaan törmäsin Yöritarin elokuvan myötä. Tutkiessani Wikipedian kautta, mihin Yöritarin elokuva perustuu sarjakuvana, löysin nimen Long Halloween. Ja metsästin ja löysin tämän jyväskyläläistä divarista vuosia sitten, ja tämä ei ole edelleenkään lähtenyt minun käsistäni. Tämä on mahtava. Paksuutta löytyy, tarinaa löytyy. Tuossa on erittäin hyvä tarina ja loppuratkaisu, siis yksi yhteen hieno tarina Batmanille. Sitten löytyy toinen osa Nightfallista, minkä jotkut hardcore Batman-fanit tietävät tämän Banein, joka oli ainoa, joka murskasi Batmanin selän. Joten niin, tässä on se toinen osa siitä. Tämä on finaaliosa ja harmittaa, että ensimmäistä en löytänyt, joten tyydyttävä tähän, mutta joku päivä se tulee olemaan minun käsissäni se ensimmäinenkin osa, niin tiedän jälleen sen legendaarisen kohdan, missä Bane katkaisee selän. Se on vain hieno kuva. Sitten löytyy vähän tuntemattomalta tyypiltä sarjakuvia
ketä en itsessään en tiedä, mutta Neil Adamsin Batmania, nämä on tyylikkäitä ja omassa tarinamuodossaan tosi hyviä ja juttuja ovat. Ihan silleen omalla mielijohteella kuitenkin. Ja sitten viimeisenä lukemisosastolta löytyy Batman Gothamin varjot. Tämä on mustavalkoinen opus ja täällä on ihan hyvää tarinapuolta kaikenlaisesti ja yksi tarina tässä löytyy. Minua itsessäni harmittaa, kun en muista olikohan Frank Millerin Dark Knight Returns, mikä minulta taisi jäädä Järvenpään-reissulla välistä sinne, joten olen harmissani, että sitä ei enää löydy, niin se oli mun omia henkilökohtaisia suosikin Batman-tarinoita ja harmittaa, että ei löydy sitä enää yhtään mistä, joten jokunen päivä se tulee olemaan kirjastossa. Ja sitten loppujen lopuksi Batman Cavalcadin hyvät merkit, mitä nyt vielä löydän ja tulen pitämään itselleni pidempään. Eli ensimmäinen Batmanin vuonna 1989 elokuva. Mahtava, Michael Keaton tekee hyvän Batman-roolin. Ja Jack Nicholson Jokerina aina paras. Sitten löytyy Dark Knight Trilogy. Blu-rayna löytyy kaikki Beginsista Risesiin asti. Ja siis Blu-rayna tämä kokoelma on. Unohtamatta mukaan tuli tämmönen Dark Knight Trilogy The Art and Making of, missä niin kun on kuvaa elokuvan teosta ja synnystä. Siellä on kaikenlaista. Tää on siisti. Ja sitten lopulta löytyy Batman Paluu, joka on sarjan synkin ja eittämättä karmaisevin osa. Joten miksi Batman on minulle se iso nimike? Minä vihaan supersankareita, siis nimellä super. Koska aina kun käytetään nimitystä Batmanista, että se on supersankari, se ei ole totta välttämättä. Spider-Manilla on supervoimia, Hulkilla on supervoimia, Wolverinella on supervoimia. Mutta kuitenkin, ainoa super, mikä Batmanilla voi löytyä, on sen äly, joten se on ainoa hyvä asia sillä. Mutta muuten hän käyttää niinku tämmöisiä keinotekoisia laitteita ja omaa ninjataitoa, eli hiipimistä ja tämmöistä, mikä on oikeasti tekee hyvää pelottavuutta konnia kohtaan. Ja itsessään niin kuin ihan tämä Batmanin näyttelijäkavalkaadi, ketkä niin kuin näyttelee Batmaneita, niin ihan edes sanottuna, että Christian Bale tekee mahtavaa työtä. Siis se tekee kaiken hyvin. Ja kyllä Michael Keatonkin on hyvä Batman, ei siinä, ja muutenkin niin vaikka Val Kilmerkin, mutta ja eittämättä paras niin kuin Adam West, siis tämä 60-luvun sukkahousu Batman, niin Christian Bale ylittää kaiken ja se on yksi mun suosikki Batmanita ihan niin kuin tähän mennessä. Kautta Bruce Wayne, joten hyvä homma. Ja yksi hyvä syy kanssa, miksi niin kuin Batman on minulle se ykkösnimi, on se, että sillä on hyvä taustatarina. Se on täysin originaali hahmo ja se on ainoa sankari, jolla niin kuin on hyvä tarkoitus kostava. Sen vanhemmat kuolee, hän näki sen pienenä poikana ja sitten hän päättää kostaa siitä Gothamin rikollisille näyttäessään sen pelon kasvot. Ja siinä vaiheessa mä olen vähän vastaväitteinen Spider-Manin kohdalla, koska Peter Parkerin eno ammutaan, joten välttämättä siitä ei minkäänlaista kostovyöhykettä kanta sille lähteä aiheuttaa, mutta no, mitä voi tehdä sen sille, se on sarkuvaa logiikkaa. Teräsmies saapui maahan, koska hänelle annettiin määräys suojella maata. Se on ihan hyvä temppu. Ja X-Men suojelee tavallisia ihmisiä ilkeitä mutanteilta. Ja sitten DC Comicsin muutenkin niin tämmöiset ylittämättömät, niin kuin vaikka Green Lantern ja Flash ja kaikki tämmöiset, ne on ihan hyviä, mutta Batman ylittää kaiken siinä, että hän on ainoa aito sankari, jolla ei ole supervoimia, paitsi hänen älykkyys,
mutta hän osaa käyttää sen hyödyllisesti ja hyvin. Ja yksi juttu. Vaikka Batmanilla onkin Robininsa, se ei tarkoita, että mä en tykkää siitä, tai saatikka en tykkää siitä. Se on tarpeeton hahmo, mutta uskoisin, että joku päivä tulisi semmoinen oikeanlainen Robin. Enkä tarkoita tässä vaiheessa Justin Bieberia. Mä voin sanoa, mä vihaan sitä uutista. Ja sitten tämä Ben Affleck-kysymys. Mitenkö mä tämän heittäisin tähän näin? Ihan sama, kuka näyttelee Batmania. Jokainen tekee oman versionsa. Michael Keaton teki synkän version. Anna West teki hupi-version. Val Kilmer teki aika realistisen version. George Clooney. Ja Christian Bale realistisen Batman kautta Bruce Wayne ikinä. Ben Affleck, en tiedä mitä hän tekisi hahmolle. Uskon, että hän tekee hyvää oikeutta ja tekee tästä semmoisen, niin kuin, mitä minä toivoisin. Ja joo, kyllä. Heti ensimmäistä kertaa, kun mä kuulin Ben Affleckin nimen, että hän valittiin Batmaniksi, mä olin, että yes, oikea valinta. Argo, Gone Baby Gone ja Town. Ketään muuta ei kannata valita siihen kuin hänet. Okei, Jones Brolinia mietittiin kanssa Ryan Goslingia ja sitten niin, oli vielä Gerard Butleria, mutta Ben Affleck paras. Ehkä, en tiedä. Ja unohtamatta Kevin Conroy, animaatiosarjan Batmani. Siinä on kaveri. Siinä on kaveri, joka osaa tehdä hyvin Batmanin sekä Bruce Waynen äänen niin omalla tavallaan. Joten kello näyttää nyt 23 ja 27. Tässä hurrahti kivasti semmoista about 12 minuuttia, niin kuin äsken tuohon kolahti tuohon aikamittariin, joten oikein hyvät yöt. Kiitos kun katsoit tämän Batman-videon tai katsoitte te siellä ruudun toisella puolella. Ja jatkakaamme sitten huomenna, missäköhän merkeissä, enpä tiedä, saatte ehdotuksia heitellä ihan vaikka Facebookinkin kautta ja tuonne alas kommenttilooraan ihan mitä vaan. Minä painon tästä unille. Hyvät yöt ja sayonara.